kun se tosiaan viimeksi jäi tähän ja nyt sit ois tarkoitus niin tästä niin ottaa pois toi tommonen tai poistaa toi hemmetin turvakehikko. Se minä vähän luulen, että minä en tänään sitä enää ehdi tekee. Tästä ensin noin päälle noin taulukkoon. Olisi kyllä hyvä, jos tässä on se
sohvaa, niin voi siinä nukkua. Mut joo, minä käyn nyt tallentamassa. Niin tallentamaan ja sitten päiväsaikaan taas takaisin. Joo, jonkun verran siinä sai vähän skipata aikaa ton tallennuspisteen avulla. Että olis nyt kello sit sopivan verran. Joo, kyllä se ihan auki on siinä. Oi jumaliste, mä kuulin mitä se teit, tossa siis ei 10 pulloa kirkasta, siis aivan niinku parasta jätkä, mä en olis koskaan usko, että sä kehtaat mennä, niin siistiä, niin siistiä, eihän tässä missään näe pulloja. Kyllä on hyvä fiilis vanhalla ukolla. En näe missään pulloja. Huijausta. Mut joo, eli turvakehikon poisto. Olikos tässä muuta mitä? Kyllä moottoriakin voi vähän virittää. Perävälityksen vaihto. Asetan sen tuohon vakiolle. Ai niin. Se on se semmonen se maalaushomma. Täytyy tää olla kans asetettuna. Noi. Se on siinä. Ei siinä mitään muuta oo. Vissinkään. Tuolla tulee tommonen violettinen tohon. No niin, ja sit maksetaan. Tää on vähän kiusallista mulle, mutta sä voit ottaa ton mun ferkun lainaan siksi aikaa, ja mä pistän tää sun autos kuntoon. Tuot se sitten takaisin ja näin me vaihdetaan päittäin. Itään saa nyt sitten lainaan tän sen ferkun. Selvä. Katotaas. Tuosta turvavyö. Ja tää on vielä automaatti. Sen toisina patottelee, että tästä ei pidä mitenkään kovin suurella kierroksella niin päästellä tai jotain sen suuntaista. Perillä ollaan sitten. Noin. Sitten vaan tänne sisälle. Tässäkin näitä makkaroita ja siinä on useampikin kahvipakettia. Siinä on yksi palopoika. Kirveskin täällä sisällä, mitä se tossa tekee. Onpa kyllä teijä.
Kaipas muuten tuo kahvia on siellä. Hyvä. No nyt joku soittaa sitten. No minä tätä mukia haluan raahata mukana. Tule terve, terve vaan, että meidän tämä paskakaivo on täyttynyt paskasta taas, että tulisitko tyhjä? Noitakin tulee noita paskakaivon tyhjäishommia sitten. Jokaisella kaivolla täytyisi käydä nimittäin tässä kartan mukaan. Tai mitä karttaa uskominen, niin joka kaivolla täytyy käydä. Tuolla ja sitten näillä kahdella ja täällä näin pitää kans tyhjätä. Ja sitten tuolle sirkalle piti vielä. Oliko se kalaa? Palaako se nyt halusi? Vai? Olisikohan ollut? Mä tässä vaiheessa kuitenkin käy ekani tallentamassa tämän tilanteen. No niin. Nyt sitten taas voi jatkaa ja minä tosiaan teen sillä, että minä siitä satsumasta postati fleetarilla sen semmoiseen turvakehiko. Ja sitten tein jonkun moottorin viritystyön kanssa. Lähinnä sen takia, ettei tulisi mitään sosta sanomista liian kovasta vauhista. Et semmosta. Saa nyt nähdä sitten, että missä minä herään. Nyt sammuin. Mitä minä olen tässä... Mitä on? Pena autossa. Mites minä nyt tähän päädyin sitten? Nyt en kyllä osaa sanoa mitään. Se on kyllä kovin kaukana omasta kotitalosta. Saa sen nyt kuskata perille asti minut. Fittani oli viime kiinni. Eli jäs.
Tässä on näköjään takapuskurikin. Se on tää, kun stressi nousee näin nopeasti, niin täytyy sitten polttaa yksi lööki, ettei kuole vitutukseen. Tähän tapaa. Se on ilmeisesti krapulaa tilassa, toi stressi niin nousee nopeammin. Tässä saattaa nousta. Nälkäkin on korkealla. Onko jääkaapissa maitoa? Ei kun hetken, tossa on vielä päivästä jäljellä. Joo. Tuo nyt on ihan sama, vaikka ton makaronilaatikon söis kylmänä. Ruokaa se on kumminkin. Siinä on ihan ylimmällä hyllyllä näköjään noita työmiehen eväitä. Eli makkaraa siis. Pitäisi ehkä nukkua tässä nyt sitten. Mä tiedän hyvän keinon, millä sato väsymyksen nousemaan. Kun tuijottaa telkkaria ja katsoo suoraan tuohon telkkarin keskiosaan, niin siinä alkaa sitten toi väsymyspalkki kasvamaan. Mä oon huomannut tuon hyväksi keinoksi silloin, jos väsymystä ei oo ja oo ihan tässä pimeetä niin kuin nyt, niin menee kattoon täällä omassa koritalossa niin tätä telkkaria ja tuijottaa ihan tuon TVn keskiosaa. Ja sit kun väsymys on riittään korkealla, niin sitten voikin mennä nukkumaan ja nukkua yö yli jopa. Siis tällä menetelmällä, mitä minä nyt tässä supee tekemään. Kohtahan se on puolessa välissä tota palkkia, toi väsymys. Äijä kelleen tärisee. Ihan mielettömästi. Noniin. Eiköhän siinä ole sitä väsymispalkkia tarpeeksi. Telkkari kiinni. En minä viitti kuunnella pelkkää Tommin muusaa. Mut joo, nyt nukkumaan. Tossa on haukia, tosiaan paistettuja.
tosta nyt olla toi kattovalo poiskin päältä. Pitäisikään käy kattomassa Kesseli, en oo, että onks se siellä paikan päällä ihan muuten vaan sillä huvin vuoksi. Tässä se ei oo. Toivo Kesselihän se oikee nimi niinku pitäis kai olla. Kiisi. Ei tai olla edes kotona. Se hiasekin on tuolla Peräjärvellä. No sinne jäänyt. Täytyis tota stressiä saa vähennettyä nyt jollain tapaa. Auttaiskohan viinan juonti, auttaahan se. No joo. Täytyy nyt ottaa sitten, että se saa se Freetari se hommansa valmiiksi. Tuollakin on vielä paljon, kun tässä on 6 viinapulloa. Siinä näyttäisi oleva. Sen puoleen. Joo, morjens.